että se oli ylös alas. Hyvää päivää. Pitkästä aikaa MC:tä. Tai siis Xboxilla. Tää on ihan fulli. Aivan sama. Ja tässä on tää meidän multakämppi, mikä me just tehtiin. Just aloitettiin, että... Joo. Ja mä oon tää ylempi tää vitu Svedu Pettersson. Joo, ja mä oon tässä alhaalla. Tässä näin. Moi. Fritsi on toi Liltsi Browni tuolla ylhäällä. Ja mä oon täällä Svedu Pettersson. Joo. Näytän ihan notsilta. Todellakin. Joten mitä meidän nyt pitäis tehdä? Mä rakensin chestit. Voi vittu sä pasikka, munko huoneeseen menit silleen tekee. Mitä? Opeta nyt saatana. Miksi sä noin? No. Sä oot chesti ees, mä vahingossa löin sua. Ei mut siis, mä olin kysymässä, että miksi sä hakkaat chestit nyt? No koska ne menee mun huoneeseen yläkertaan. Aivan sama mulla. Menkö vaikka sun anuudessa? Nyt tuli ihan Mitä? tikapuita. Tulipa kuitenkin. Miksi sä tikapuut? Neitä on vielä kyllä niin iso kämppä. Niin. Se on vielä ihan paskassa paikkaan. Näin. Kesälomalla tulee varmaan tehtyä tästä aika paljon let's playtä. Joo, jos toi iPhone pysyisikin pystyssä. Kyllä se pysyy. Elikkä taas on sama kännykkä, mihin me kuvattiin. NRI. NRI. Perus NRI. Meininkiä. Meininki. Tänä keväänä. Mitäs tässä nyt vois tehdä? Venos. No mä ainakin rakennan mun yläkertaa. Joo, mä voisin tehdä mulle... Haluut sä vittu pikaksen? Joo. Vasikko. Tarvitaan vielä 2 miakkoa. Noin, just riittää. Eiku... Mä näkisin lampaita. Onks mä tyhmä? Mä sanoin, että jos mä näkisin lampaita. Ja niitä on ihan tää mun nenässä. Okei, no kerää 6 villaa. Tää on tosi mukavaa pelattavaa tää MC. Varsinkin 2. Minecraft Xbox 360 Edition. Missä suosittelen, koska tässä on tällä split screen juttu. Missä oot? Just keräsin 7. Ai sä oot siinä. Että saadaan kummankin sängyt. Onko sulla yhtään muuta? Dirtti! Mä kerään tästä nyt kiveä. Ja tää on sitten aika vanha päivitys, mutta yleensä mua ei tullut kiinnosta paskaa. Annat sä sen kaukosäätimen tosta. Työnnä se tänne. Noniin, heitä se. Noin. Tänä keväänä tulee Let's Play. Kyllä. Nyt on jo kevät. Ja siellähän se komistaa se meidän talo. Hiiltä olisi nyt ihan kiva löytää aluksi. Joo, mä ainakin yritän saada nopea meidän sängyt ja kämpin tehtyä, niin Joo. päästään nukkuu tää eka yö. Ja muista, että tää on sit iisillä. Joo. Just sen takia mä yritän No niin. kiirehtiä. Tossa on... Mä keräsin 16 palaa kiveä. Jumalauta. No hyvä, että tässä on... Ui, knippi! Älä tuo sitä tänne. Mä... Vittu, mene pois, mene! Oi. Oh, se kuoli. Yes. Mä kerään tosta vähän lihaa. Kerran. Mut täällä on sitä nyt varmaankin aika lailla. Mut mä kyllä enemmän suosisin tulla tänne sisälle nyt. Joo, mä kerään tästä vaan nopea ihan. 2 possua. Kuinka paljon sulla puhut? 1. Jos sulla riittäis ovea. Ove, ei riitä. Ai siis yläkerta ovi. Joo. Ei oo. Oh shit, no sit mä oon aika fucked. Ui. Kuole. Mulla ei riitä sänkyihin, joten mä menen hakkaan nyt heti. Hambe! Miten ei riitä sänkyihin mitä? Puuta. No mulla on 1 puu. Ei täällä oo pumpkineita. Voi vittu, mulla oli 1 puu perkele. Niin vaan 1. Niin, sulla on 2 puuta. Niin, mut se riittää vaan 1. Mä luulin, että sä teit jo omas. Missä on pumpkineet? Siellä tuolla päin. Ai joo. Selvä! Ihan tässä lähellä... Vittu mä oon fammanen. Ihan tästä... Mun nimi on Mr. Fritzi. Pääskin. Tuo nyt tänne. Voitais mennä päivällä ehkä kattoo luolaa. Toimikohan tossa vieressä. Tuolla spoileri. Vitu homo.
Tossa on tollanen spider Vähän ja kyllä skeleton. yrjöttää. Nyt vittu, nyt sisälle. Mä vaan tukin tän paikan nyt ekaksi yöksi. No kumaa, kankusi. Anna kankuseen. Nopeesti. Ei mun chestit hei muuten jäi sinne. Minne? Eiks ne jäänyt sinne alas? En minä tiedä. Ja anteeksi tos. Ui perkele mikä herätys. Mikä? Niin tossa näkyy toi vähän DVD tossa. Tuskin se niin paljon haittaa. No Venä mä pistän Niin. paussille ja yritän saada Mikä sen sille. siinä? Siis tässä näkyy vähän totakin DVD Ihan ylle. sama. No niin, ihan sama. Aivan Mene sama. nyt vittu kankusiin, mä jaksan venaa. Tajuut sä, että noi skeletonit hyökkää? Tajuut sä, Tajuut sä, että kun- sen mullalla Ei kun tiedätkö mitä mä teen? Mä teen hyvin viisaasti. tonne alle. Joo. Anteeksi jos meni vähän multaa. Mua ei se kiinnosta ainakaan pätkää vertaakaan. Anteeks! Ei ollut tarkoitus. Ai. Missä nyt niinku yrität? No vittu yritän tehdä tänne sängyn, noni. Tänne ei... Mä veikkaan, että tänne ei tuu kukaan häiritsee. Ei tää! No ei sua edes voi lyödä. Voi vittu mä nyt sanon! Tiedätkö mitä mä teen väliaikaiseksi? Sulje se, poista ovi. Poista ovi. Pistä sen vaan multaan, kukaan ei tule sisään. Mä Tule. oon venannut sua jo. Tule. Sen mä voin sanoa. Haluatko nähdä? No. Kato. Tulee vaikka jos multaa tai vittu rautaa tai vittu laavaa edessä, niin tulee läpi. Kato. Mä otan Oi vittu mun miakka. No niin mitä mä sanon. Tää vittu on nyt ihan oikeesti. Se bukas tosta läpi. Aivan sama. Mä tuun sinne ylös. No vittu tulis jo. Tää kyllä meni. Vittu tee mulle aukko saatana, että mä pääsen. Vittu mä oon ollut täällä kankusis. Rock and roll all night. Out of the party every day. Ei tää vitun vasikka. Noin. Ollaan sängyt tossa nyt. Sängyt on siinä. Mä nukun siellä sitten. Anteeksi tällainen perseestä oleva aloitus, mutta se oli sen arvoista. Ei varmaan. Kyllä, mutta varman oli. Tänä keväänä. Missä mun toinen chesti on? Mä teen En niitä tiedä. 2. Mulla on ainakin täällä 2 chestiä. Älkää luule pölliväs yhtä. Heitä yksi chesti mulle. No joo Venä. Ota vittu siitä. Mä itse asiassa tiedän miten ne ei tulis. Kato kun sä oot tää sisällä. Nee. Oh creepy! Missä? Tossa! Ui saatana, mä käläsin, että sä oot tässä sisällä. Vena. Joo. Me on pakko kiertää juosta. Mä teen Toinen! Au shit, sä Tulen kaisut kanto tuolta perässä. Ai! Vittu, mulla on enää 2 HP:ta. No vittu! Vena! Ai! Ai! Vittu, tää menee nyt kyllä. Venä, onks meillä uunia? Perkele, nyt pitää etsiä lihaa. Mä itses nyt tiedän mitä me tehdään kun me mennään nukkuun. No, Jos sä nukut tuolla alhaalla, näin. pistetään tää vittu nää ihan täyteen vittu kaktuksia arvaa miksi. Niin sit ne ottaa damagea siitä. Niin vittu päästä tästä läpi, mikä olisi vittu. Mä otan tästä vaikka possun. Tosta ei mene tyhmä. Vittu, tässä on paljon pumpkineita. Mitä passaa? Mitä? Kato. Sika. Oi mikä häkki. Oi. Mä kerään nää pumpkinit tästä. Joo. Tuolla alhaalla on rautaa ihan kiva. Sä et oo vielä kantanut mulle lupikakseen. No vittu muistan. Vittu, tuo hakee sun sänkyssä juttua. Ei, lihat tippu tonne luolaan. Tää mun place on ihan liian pieni. Kunni. Ei riitä tilaa. Mm. Iso mies. Pikkunen tila. Ui vittu, tässä on lähellä skeleton. Kuuli se ääni.
Teeks mä uunin molemmille? Joo. Jos siihen on varaa. Tukis se vitun aukkoja vähän äkkiä. Heti alusta tällaista vitun läppää kusista paskaa. No. Ei vittu, riitti vaan yhtä. Vittu, tee silloin sun diffaa, rillikäynti. Rillikäänty. Rillikäynti. Mitä? Pallon rillikäynti. Ei vittu, mulla ei oo kaalia. Kai mä tuolla laitan yhden puun. Mä lähettiin, Kuoli ei vittu, vitus. mä hakkaan sua lapiolla. Toi ei ymmärrä, että se sattuu. Hakkaat kanan lapiolla tai dakki, ihan sama mulle mikä se. Toi on kana. Toi ei oo mikään vitu ankka. Niin, mut siinä kysyttiin, is it a duck or a fucking chicken? Se on chicken. Ihan sama mulle, olkoon vaikka peruna. Koska se on papa. Olkoon vaikka peruna. Hää? Hää? En mä tiedä. Haluatko tässä vitun pikakses? Haluatko tää sun vitu sängys? Ei, en ota väärää. Ei ota vähän. Noni, mene. Mene. Oh! Ai Vittu kun meni läheltä perkelee. Vittu paljon muuten Hei, tiukat. vittu täällä on lihaa. Tai siis, ei vielä. Mut siis vittu tässä on possu. Hei, lihaa elävässä muodossaan. Joo. Vittu ei näe Näin. paskon mitään. Yksi liha tippu, jee. Mä tapoin varmaan kun 5 possua, ei tullut mitään. Voi vittu. Täältä löytyy höyheni, Kontrollit tässä pelissä on ihan mahtavat. Älä. Xbox-ohjaimelle. niinku niin, helmet. Älä. Ai vittu kun ei oo tota hiiltä missään. Ei missään. Ota hakana siitä. Ei niinku missään. Mistäköhän vitusta me saatais? Ei kun tuolla. Yes. Ready to play. Missä mukki? No niin tossa. Mä käytän kyllä eka nää Onko kirvekset hukassa? no ei ole kun oli akset hukas. Kirvekset. Mä käytän eka kyllä tän uuden pikaksen. No ja me pelataan nyt tässä vähän aikaa, kun me kyllä lähetään. Pelaa säbä. Niin. Säbä. Sähän osaat pelaa säbä! Paremmin kuin sä. Tänä keväänä! Miten? Tiedätkö mikä mua ihmetyttää sinussa? Tiedätkö mikä mua ihmetyttää sinussa? No. Sä et löytänyt täältä koaliin, vaikka sä sitä niin vittu etit. Vittu voit sä heittää mulle vähän safkaa. No en voi. Kyllä sä vaan nyt pystyt tänä keväänä. Sä Venos heität vähän. mulle safkaa vaikka mikä olis. No venon nyt vähän. Ai, oi saatana, soraa tippu suoraan niskaan. Perkele. Vitu soraa paska. Vittu kun tätä soraa on aina niin liikaa. En nyt tiedä. Kyllä mä nyt tiedän. Mä en oo. Oi saatana. Missä sä nyt sooloit? No vittu tipu johonkin luolaan. Mut sä jossain vaiheessa heittää mulle safkaa tai missä kaikki sun... No vittu kun mä oon menossa tekee sitä sapuskaa. Kuinka niin? Onko sulla heltit lopuilla? No katon helttejä. No en tiedä enkä näe. Kyllä sä näet, me pelataan vielä samalla teellä. Ai aivan sama muu. On tää kyllä niin vitun kiva pelaa kahdestaan tälleen. Oh. Friitsi hankkii yhdessä vaiheessa. Ostettiin Microsoft Pointteja, maksaa Jep. 1600 Microsoft Pointtia. Ei kun mä ostin 200, ei kun 2 tonnia 100. Microsoft Pointtia. Ai mä Maksaa noin 30 2. niin euroa. Ei paha. No ei se nyt sinänsä Ja niin sitten Friitsi myös otti sellaisen pelin kuin Walking Dead, me voidaan jossain vaiheessa. tehdä siitäkin, mut sitä ei voi pelaa kahdestaan. Ei niin, mut siis me voidaan Niin, arvostella paitsi. niin. Tai jotain. Kun ollaan vedetty niinku läpi. Niin. Mut se ei oo edes vielä valmis peli. Ei niin, kun ne jaksot tulee kuukausittain. Mm.
sinänsä vähän